compadre. Vähän mut kipu eka päivä, mut tollanen mulla oli eka pukki tänne.
Hyvä stop. Sen kautta katsoit, että löytyi noja, olisi ottanut kiinni. Se toi Jonne otti, se oli viiden päässä, mutta onne sulisi. Okei. Se on, mulla oli muutama huono väylä. Tai siis, tässä on vähän enemmänkin näitä huonoja.
antaa vaan Mikolle sit pari. Mä vien sen Mikolle Hyvinkäälle. Mitä? Mä vien sen Hyvinkäälle. Haluatko ekana? Mä voin valtaa vikaa. Homo. Tulee porukka takaa. Ei oo mikään kiinni. Hyvä teokkaa.